musta tuntuu nytten, että me voisimme pitää ihan pienen tauon ja lähteä mukaan sitten pelailemaan tätä peliä. Tuolla kuule vipelsi hiiri. Ihan oikeesti tuolla meni hiiri ja mie pelkään hiiriä niin paljon, että mie oli pakko hyökätä täältä pois ihan kokonaan, joten toivottavasti kukaan ei huolestunut mitä täällä tapahtui ja oikeasti pakko myöntää pelkään niin paljon hiiriä, että pakko oli hyökätä täältä.